No niin, nyt me ollaan lähes just Harja ratsastamaan maastoon. Mä lähden Leksalla. Ja sitten mun pikkusisko on lähdössä Kentsulla. Moi moi Jänniina. Jo. Joo, tiedän kyllä. En osaa vielä laittaa suojia, koska itsellä on settis ja sillä ei tarvitse olla kuin Estellaa. Mä laitan nää sit kokonaan päälle. Nyt me ollaan täällä maastossa. Mä siis nyt 12 minuuttia 20. Täältä tulee Jänniina. Justiin. Laukattiin äsken, kun oli hyvä tie. Ja voitiin laukkakisan. Ja sitä ennen me käveltiin semmosen ison säästöpossun ohi, jossa ilmeisesti säilytetään nestettä. Ihan aivan iso säästöpossu. Ja mä talutan Leksaa, koska me ollaan tällaisella autotiellä. Ja se vähän yrittää pomppia autoja eteen aina. No. They don't know about the things we do. They don't know about the I love